muumikaraktersoi on sitä homo ja se vituttaa kaikkia. Nuorten seksilelut alennuksessa ja muumipappa Taikapilvi karkaa käsistä ja tappaa muumitalon asukkaat. Ja muumipappa raiskaa pikkumyyn ja esittää vihatonta paskaa, joka ei raiskaa mut pikkumyytä vaan antaa karkkia. Vittu mitä paskaa. Liiskuneidilla on avun piilossa. On vai? Ja myy käyttää liiskuneiden ilman lupaa. Mitä? Mitä sinä sanoit? Minä vain lainasin sitä vähän. Ja Lipsulla on... Hoive. Voi perkele. Älä vitjämättömät tunnejutut. Järkkää mulle metrimittainen molo. Ystävä hyvä, eihän kukaan voi sitä kestä. Tuttu ääni. Check it out, man. I can play guitar with no hands. No, you can't. Pukkaanko liikkeelle? Mitä kiinni? Sinä valita kuolema tai chi-chi. Mitä on chi-chi? Chi-chi, jolla... Chi-chi. Otetaan sitten chi-chi. Chi-chi. Gaben On tullut punaiseksi. Nice one. Thanks. What would you like to do now? I want to sit here and think sad things. You want to dance? No, you're not good at that. Do you want to play pool? You're not good at that either. Come on, cheer up. How about this? Look at this. That's cool, huh? You like that? Got it. Here, let me do it. All right. Now we're getting somewhere. Wait, why are we stopping? Come on, let's go home. Shh, sleep. No, we gotta go home, Brain. We gotta go home. We really gotta go home, Brain. Minäpä laulan sinulle kehtolaulun, että saat unen päästä kiinni. Siinä on niin onnellinen, hän menee naimisiin. Ei turhaan uskon, hän tulee niin. Minä en voi nukkua, kun sinä laulat. Voi, olen unohtanut tyystin, miten pikkulapsia käsitellään. Katsokaa, miten kumottaa punaisena. Ihmeellistä. Tiidana. Vanha hemuli ei tarvitse enää. Olisi hauska tietää, miltä se maistuu. Vai pitäisikö se paahtaa ensin tulella? Ja ostoksille. Miksi antaisit heille seksiä ilmaiseksi? Niin, miksi antaisit heille seksiä ilmaiseksi? Hän ei halua antaa meille seksiä ilmaiseksi, mutta ei meillä